Sume. Noni terve. Nyt tässä 500 tilaajan spesiaalissa. Oho, tänne saa valo. No niin, pistetään toi valo, toi häylä. Vastaillaan teidän kysymyksiin. Ettei tästä tule liian pitkä, niin aloitetaan heti. Lempiveturi kautta lempiveturit. Varmaan... Ai niin, pitäis pitää ottaa päälle. Joo, pitää laittaa. Joo, kuvaan koko ajan. Lempiveturit kautta lempiveturi ajan ehkä. Jotain se olisi. Se on niinku Vectron Susi. DR16, DR14 ja DV12. Minkä takia junat on mielenkiintoisia? Tää on vähän paha. En osaa sanoa ollenkaan. Raskaita liikkuu ensin viimeä kokoonpanoja. Niin. Raskaita, kivoja, hienoja. Sitten tykkäätkö muista kulkupeleistä kuin junista? Joo, kuorma-autoista. Siitäkin on kai tullut jotain videoa. En oo varma. Itse asiassa on johonkin minun päiviin. Missä asut Hyvinkäällä? Kuinka vanha oot? Ihan just 13. Mikä kamera sulla on? Tehdään nyt tämmönen kameran vaihto. Niinku se niinku yhtäkkiä vaihtuu tällä. No niin, nyt jatkuu toisella kameralla. Se on tän näköinen. Panasonic Lumix G7 maksu. En kyllä tiedä. Joku varmaan sitä meinaa kysyä seuraavaksi. Täällä on ihan hyviä kuvia. Mä pistän nyt ehkä 2, tai itse asiassa mä pistän 10 parasta, ehkä 5 sekuntia, 2 sekuntia, 2-5 sekuntia kestävää videoa tähän täällä kuvattuja hyviä videoita. Joo. Nyt. Nyt jatkuu taas tällä kameralla suosikki saksalainen veturisarja. Tää on vähän paha, mä en oo ihan varma miten tuolla tarkoitat. Mutta tähän on vähän paha vastata. Mä vastaan sitten ehkä tuolla kuvauksessa tähän kysymykseen. Mikä on pisin kuvausreissa, missä se oli? Se oli Oulussa. Joo, Oulu ja siitä tuli video tuossa vähän aika sitten. Jos joku muuten ihmettelee missä mä oon, mä istun Intercity 68 kohti Tikkurilaan, kohta mennään syömään lettuja. Ootko ollut Davidin ohjelmassa? Jos oot, niin millaista oli? En oo ollut. Ois kiva käydä. Minkä ikäisenä aloittaa harrastuksen? 2010. Mitä se nyt laskee? 13 miinus 7. Niin kävi aina katsella. Mulla oli sellainen sanelukone. Jos me löydämme, mä voin laittaa jonkun ääniten pätkän niistä tähän niin kuin johonkin kuvien taustalle Sitten tää kuvaaminen tuli vasta tässä 2015. Ootko päässyt ohjelmassa käymään? Joo, on. Mikäs mä nyt luettelen? Möhkö. Sitten on toi Pupu, Susi, Vectronissa olisi kiva käydä, mutta sinne ei saa mennä testien aikaa vielä. Sitten on Konnari. Mistä on täällä mennä? Kokkolasta, hei. Jos. Kiitos. Konnari tuli eikä sanonut mitään. No, niin mihin mä jäin? Niin, Pupu, Vectronissa olisi kiva käydä, Möhkö, Susi, SM2. Siitä ehkä oikeastaan tämä harrastus alkoikin. Se on seuraava kysymys. Ja oikeastaan kun mä pääsin
kun kyytiin konepajalle mentiin Hyvinkäällä, niin silloin vielä, kun se oli niin kuin ihan ei laitonta tai niin. Sitten mitäs? On muuten hei Ukko-Pekan veturissa, eli HR1 käynyt. Ruuhkainen 14. Joo, toi. Joo, ai Ruuhkinen. Joo. Uusi vai vanha? No se vähän riippuu. Jossakin tapauksessa uusi, jossakin vanha. Esimerkiksi pakkasella niin uudet ei kyllä vanhat kannattaa. Pakkasella esimerkiksi pentat ne on surkeita ja sudet kestää pakkasella. Lempisähköveturina. Se on varmaan Susi ja Vectron ne molemmat. Lempi dieselveturi Deveri. No ne mitä mä jo luettelinkin dieselistä. Missä paikassa haluaisit käydä vuosissa? Tää oli niinku aika paha kysymys. En osaa muuten vastata. Ehkä. Ei kun joo. Mä mietinkin tästä menomatkaa tänne, niin sen vastauksen jo. Eli tuolla Vuokatti siellä päin. Siellä nimittäin menee DR16 aika siistilaisia junia. Ja myös Oulussa on siellä käynyt. Onko sulla muita harrastuksia? On VVK ja no sitten joskus käy pyöräilemässä ja mökkäillä ajelua. Siitäkin voisi tehdä video. Nyt on sitten vuorossa YouTuben kommentit. Jos tää nyt vaan menis, kun on 3G täällä korvessa. Videostoppiin ja kommentteihin. 27 kommenttia. Kuvaatko samoja junia usein? Kyllä aika usein. Aika samanlaisia, niin kuin videosta voi päätellä kun katselee. Oletko koskaan missannut jotain junaa? Mielenkiintoista on. Kerran Vectronin. Se oli kai 5 tai 11 kertaa, kun mä olisin päässyt kuvaan sitä, mutta se jäi Kytömaalle sitä ikävästi. Joten silloin ei pystynyt sitä kuvaamaan. Mitä junaa en ole vielä nähnyt? Jotain moveja. No vektureitahan ne oikeastaan on. Ei varmaan muuta oikeastaan mikä kulkee. Et jos meillä jotain niinku S5 tai semmoista tyyliä. Mikä on parasyytti junissa? No sekin on varmaan tullut tässä jo, mutta semmonen niinku menee kovaa ja joskus niin hiljaa ja dieselit, kaikki isot moottorit ja semmoset. Jos olisi veturinfuoita ja millä veturilla olisi täällä? Tää on kans paha kysymys. Susi tavallaan silleen, se on ihan mukava ajaa ja Vectron varmaan kiihtyy sillä kivasti. Et varmaan niin kun Susikin alkaa olla vanha nykyään, että moni veturinfuoita ei tykkää ajalla niin varmaan Susi tai Vectron. Mikä on mielestäni se hienoismalli veturi? Ehkä SR1, sen kuvan mä laitan tähän seuraavaksi. Olen sanonut se Antin veturi. Hyvä video juurissa Aiotko käydä katsomassa Lahden kisajunia? Tää tulee ehkä ennen näitä kisajunia. Ehkä ei. Varmaan siinä viikonloppujen välissä. Joo, on menossa. Pahin pelkos, millä kameralla kuvat? Se on tullut jo se kamera, mutta toi pahin pelko. Aika paha tää on. Ehkä mä pelkään. Esimerkiksi jos jossain radan varressa olla todella pimeällä, kun ei näe yhtään mitään, koska ne betonitolpat, kun sähköradan metallirauta, semmoset, ne tolpat, niissä on ne betonipainot, niin ne kitisee, ratisee sitä tolppaa vasten, niin se on aika ärsyttävä, varsinkin pimeällä. Kysymys SR3 Vectron vai SR3 Pentonen? No ehdottomasti Vectron, koska se on hieno. Niin, mikä on paras junakuvauspaikka Suomessa? Kouvola, mistä mä oon just tulossa, se on aika hyvä, koska siellä menee aika laajasti kaikkea. Ja tunnissa aika monta tavaraa. Niin, ja sitten se on ympärilläkin on vaikka mitä. Ja taustalla puhun siis junakuvaajana. Kanava kannattaa tilata. Siinä oli aika lailla kaikki kysymykset. Tällaista kaikkea hyvää video, kommentteja. Tällaista. Jos joku haluaa vielä kysyä jotain, niin voin vastata tuolla kommenteissa. Sitten
ainakin yritän pystyä vastaamaan, mutta mä otan tähän loppuun vielä nää lettujen syönnit ravintolavaunussa. Moro!